koira kalastaa. Kahtakkeepas ihmiset, mikä sieltä tuli. Ui. Sieltä tullut. Kuha. Joo, ensimmäinen kuha. Sen näköinen kaveri. 13 senttisen tsupaamme. Se kylöistä kiinni. Tämä on haaki. Niin on. Jaha. Nyt on sikaria vapaana mulla ja on herkkä vapaa. Sieltä varmaan niin kuhaa tullaan nytten tuossa. Ystävä. Sä metsien. Onko tämä haaki vammi? Hei, mikä se oli tuo? Ei se ollut tuo. Tämä oli tuossa kyleistä kiinni, mutta se oli tuo säyne. Säyne taisi olla. Rupes sen verran laittamaan räpistelemään tuossa, että säyne tuo oli. Siellä on seuraava. Mikähän sitä tällä kertaa tuli. Tämä kuhas potkii aika paljon. Haaki taas sitten, tämä on joku. Olisiko haaki? Vähän vaikuttaisi kyllä nyt. No onhan se. Nyt on ropsutissa tulossa jotain kuhaa. Kuhaahan sieltä tuli. Yes. Komia kaveria. Siellä on tosiaan ropsotti sairasuussa. Tähän se kasvamaan. Sen näköinen paketti. Siinä on tämmönen paalle mustaselkäinen saira, punaista pikkusen tuossa nokassa ja paino tosiaan perässä ja tuota siinä näkyy, että se on tuon verran sinne, kun tuommoinen pätkä, että tuon verran se on pohjasta sitten yllellä uiskentelu, että montakohan senttiä tuossa suunnille olisi. 30 ehkä. Parikymmentä 30 senttiä. Ja tässä mulla on vapaana niin Mikadon ropsot. Special dropshot vapaa ja 220 senttiä pitkä vapaa. Sinne tuossa heitto ja nyt kun siellä on 20 rammoa painoa, se on pohjassa nyt, hyvä tuntuma. Tuolla vai vähän väristellään. Väristellään tuossa ja sen tuntuu heti, siinä on niin hyvä tuntuma, että pikkunenkin tärppi tuntuu. Taittaa olla haaki.
auki. Komia. 13 senttisen supaamme. Olipa herkästi ennen kiinni. Kuhaahan sieltä tuosta tullut. Komia kuhaa tuossa. Aika hyvin on siellä furia kuhalla suussa. No niin. Elikkä tässä on nyt spin to by four way. Ja four way on laitettu nyt talla, että siellä kun on viehenlukko nyt tuossa kiepsautettava, niin viehenlukon yläpiele laitetaan tänne yläpihan paino. Ja tässä on fluorokarbonista tapsi, jonka piässä on sitten tämä perho-osa. Ja tämä paino kun painaa pohja, niin tämä perho tullo hittasti tältä perästä sitten uipi sen painon perässä, että tämä on yksi tapa, millä pystyttää nyt esimerkiksi sitä kuhia tätä pyydystä. Se vaatii nyt, vesi on vielä kylmempi, niin kuhalle aika hiasta uittoa, niin lähdetään näin koettelemaan. Nyt! Oiskohan haaki? Nyt on aika kova potku. En tiedä. Taas selveä, mutta sieltä se joku iski nyt. Vois olla kuhaa silti. Kuhaa tämä on. Kuhaahan siellä. Ja tässä kun on kyselty, että mitenkä nämä perhot toimii kuhalle, niin siinä näyttää, mitenkä spin to by four way toimii kuhalle. Ja sehän toimii. Ja tiellä on suussa kuhalla näkyy suussa siellä koko perho. One year is the fit. Spin to be. Nikado.